Vaikka en ollut humaluttanut itseni, niin mun luona tuli ambulanssi. Mä olin jostain saanut kiväärin, yritin ampua itseni. Loviisalainen Bosse on mielenterveyskuntoutuja. Tämä on hänen matkansa pimeydestä valoon. Eli työkokemus oli sitten minun puolellani aika paljon, koska olin työskennellyt sekä teollisuuden puolella, palvelun puolella ja erilaisissa tehtävissä sekä kunnalla että valtiolla. Varmaan tuommoinen 3 vuotta tehnyt tätä työvalmentajatyötä ja tuntui siltä, että olin aika korvaamaton. Bosse uppoutui työhönsä työvalmentajana täysillä kellon ympäri. Pian hän oli eristäytynyt muista työkavereistaan. Sitten vaan alkoi tapahtua asioita. Yhtä aikaa toimin mun isäni omaishoitajana ja jopa esitin, että kaikki on aina hyvin ja tässä jaksetaan hyvin ja ollaan iloisia. Ja tämä poika se paino kaasua vaan. Ja se hinta oli sitten aika kova vähän ajan päästä. Sitten huomasin, että jos meni joskus, että oli joku niin kuin tapaaminen tai vietettiin illanvietto, mä join itseni aika nopeasti humalaan. Yhden illanvieton jälkeen niin heräsin Porvoon päivystyksestä. Lääkäri kertoi minulle, että olin toiminut hyvin itsetuhoisesti. Periaatteessa menettänyt merkityksensä, jos on päivänvaloa tai yötä, tai että mulle syntyy lapsenlapsi, niin, mutta mä en tuntenut oikeastaan mitään. Ja silloin olin muutaman päivän kevätkummun eli psykiatrisella osastolla. Hälläväliä kasvoi. Minut irtisanottiin sitten töistä. Aika nopeasti niin mä olin ulosotossa luottokelvoton. Vaikka en ollut humaluttanut itseni, niin mun luona tuli ambulanssi. Mä olin jostain saanut kiväärin, yritin ampua itseni. Tuli jonkunlainen käännekohta. Ei mun luona tarvitse poliisit tulla. Mä löysin klubitalotoiminnan, eli mielenterveyskuntoutujille. Mä menin aamulla jonnekin. Mä pysyin jonkunlaisessa aisossa. Mulla oli elämässä jonkunlainen runko. Keva sitten ilmoitti mulle, että tämmöinen firma kuin Katja Noponen tai joku Katja Noponen ottaa minun yhteyttä. Mä ajattelin, että no ottakoon sitten. Ja sitten soitti tämmöinen Timo-niminen kaveri mulle sitten sieltä. Ja se ei alkanut niin kuin kertoa, että nyt tehdään näin. Se kuunteli, se kartoitti mua aika perinpohjaisesti. Mä olin siihen aikaan, mä olin aivan käsi. Mä en ymmärtänyt kunnolla lukea, saatika niin kuin mä olisin voinut täyttää jotain hakemuksia. Niin Timo jeesas mua. Sitten se kertoi mulle tämmöisestä mahdollisuudesta, että jos sä menet työkokeiluun, niin mä tarrasin kiinni ja alettiin etsiä paikkaa ja sitten ilmestyi tää taideyhdistys. Ne tarvitsi galleriavalvojan. Mä tiesin, että tää on mun juttu. Bosse on nyt Loviisan taideyhdistyksen työntekijänä osa-aikaisessa palkkasuhteessa arvionsa mukaan eläkeikään saakka. Eläkkeelle päästyään Bosse aikoo matkustaa Kuubaan ja upottaa varpaat valkoiseen hiekkaan. Epätoivon voi voittaa.